Maajoukkuetauko on ohi ja FC Lahti matkustaa sen kunniaksi kuvassa näkyvän Kuopioon. Seurasimme taululla FC Lahden maajoukkuepelaajien edesottamuksia ja ensimmäisenä U19 majun vakiokasvoihin kuuluvan Teemu Jäntin mietteet Kreikka-pelin jälkeen. Kreikka kohdattiin ja mukava taisteluvoitto 1-0. Mitkä sun päällimmäiset mietteet ottelusta? Tietysti hyvät fiilikset, kun voitettiin. Ei voi olla kuin tyytyväinen sen takia. Joo, sä pelasit itse sen vähän alle 80 minuuttia. Analysoi omaa ottelua, että miten meni? Eka 15 oli vähän ehkä hankala, vähän hakemista, mutta siitä lähti koko ajan paranee yhteistyö siinä keskellä Jaakon kanssa. Muuta lähti toimii koko ajan paremmin ja paremmin. Ja loppuun kohti mun mielestä me oltiin ihan selkeästi parempi joukkue. Hyvältä tuntui. Aina mä tykkään tietysti sillä omalla lempipelipaikalla pelata, on se sitten missä seurassa tai joukkueessa tahansa. Kyllä, minkälaisen maun Kreikka jätti tänään? Sanoit, että ansaittu voitto, mutta mitäs vastustaja, minkälaisen vastuksen antoi? Kreikka oli taisteleva, heitti tai pelasi kohtu suoraviivasta fudista, mutta taisteleva osittain boksiin niin kuin paljon äijää ja sitä kautta haki niitä maalipaikkoja, että sellainen kohtu vaarallinen, mutta saatiin pidettyä ne vaarallisimmat maalipaikoilta hyvin pois. Sitten hypätäänkin miesten maajoukkueiden jälkitunnelmiin. Viroa edustavat Artjom Dimitriev ja Henri Anier olivat tulessa niin Kreikkaa kuin Suomea vastaan. Tässä Anierin mietteet Suomi-pelistä. So Henry, national games for Estonia. How it was to play against Finland tonight? Yeah, you know, I played 15 minutes in the end, but overall I think it was a better performance than the last one against Greece. We had few chances, should have taken them better maybe, but you know, it was a tough ground to play. It was really wet and it was a fighting game, so it's a game of football, you know. They got an attack where we slept in this defense, maybe slept on this one attack they got, and Teemu finished it really well. So we have a chance already to turn it over next month. So looking forward to that one. Yeah, you actually had a couple of chances. You almost had a chance to score. Will you watch video clips after the match? Yeah, you know, as I said, it was a tough ground. So yeah. I tried, you know, be active. To give something extra, but you know, they defended well and we couldn't get that the draw goal. So as I said, next one is coming in next month, so we need to focus on that one. Yeah, you have played many Veikkausliiga games this season, but how it was play for a national team here in Finland? Yeah, it's good. You know, it's a big game. It's always big games, big crowds, and it's game. You know, it's official game. To represent your country, it's a big honor always every game. So. I said it's always massive games. Now we need to focus on the club games again, and we have crucial games coming up. We just need to think of the next one and get 3 points from there, so and climb the table, you know, and finish as high as possible. No niin, ja turha laittaa selainta kiinni vielä tässä vaiheessa, sillä ei siinä vielä kaikki. FC Lahdesta maailmalle lähtenyt Jasse Tuominen ehti heittää meille terveisensä makoisen voittopelin jälkeen. No niin, Jasse Tuominen, sut nähtiin taas kerran Suomi-paita päällä. Mites meni? 1-0 voitto ja melkein teit itsekin maali. Totta, no loistava tulos, että saatiin taas 3 pojoa, että se on ehkä tärkeä. Että mahtava fiilis saatiin, aloitettiin näin karsinat ihan loistavasti, ja tästä on hyvä jatkaa. No sulla oli se yksi paikka tuossa Viroa vastaan, kiskasit ylärimaa. Jäikö harmittamaan? Totta kai, että olisi halunnut, että maaliin menee, niin katsoin, että se jo putoaa sinne, mutta ei voi minkään, ensi kerran pitää laittaa vaalimus. No näin on. Sinut on totuttu Lahdessa siihen, että sinä laitat palloa verkkoon. Kuinka tarkkaa seuraa tässä Lahden otteita? No kyllä on sen jälkeen, kun mä lähdin Lahdesta, ja tuon totta kai joka kausi koittanut seuraa, että mulla on vielä siellä hyvin trendejä. Tulee aina seurattua, kun on aikaa, että kyllä se mua kiinnostaa. No joo, siellä on ruudun takana paljon puhnurifaneja ja lahtelaisen jalkapallofaneja, niin minkälaisia terveisiä lähtee Lahteen? No, ei mitään, tsemppiä loppukauteen. Nyt on vissiin vähän heikompi jakso menossa, että toivottavasti se kääntyy siitä. Ei mitään, tsemppiä loppukauteen, meikä seuraa. Loistavaa, kiitos. Yes, kiitos.